No niin, ei muuta kuin terve vaan kaikille ja hyvää alkanutta vuosikymmentä. Me ollaan täällä Karhulassa Wikmanin Ollin kanssa. Hyvä ystävä, tämmönen karhu. Sillä on vähän lunta ehtinyt tuohon päälle tulemaan, mutta ei enää tässä häiritä. Eli ollaan Karhulassa paikassa, missä moni meistä on käynyt lukioon. Moni meistä on ehkä käynyt peruskoulu jossain tällä kulmilla. Moni meistä on syönyt tosta todella hyvää grillisafkaa. Ja muutenkin perseellyt ja viettänyt elämänsä ja lapsuutensa parhaita hetkiä. Ollaan nyt tässä Karhulan kanjonin kupeessa linja-autoasemalla. Äsken tässä oli hirveä määrä Savonlinjaa autoja, mutta luultavimmin kaikki liikenne onkin mennyt sitten Karhulasta poispäin, kun täällä ei nyt näitä ole oikein hirveästi ketä. Eli A Little Piece of Heaven-konsertti tullaan järjestämään täällä tuossa Kyminsuussa. Ja nyt näytetään teille vähän, että missä tänne kannattaa tulla, mitä täällä kannattaa tehdä ennen kuin tulee tuonne Kyminsuuhun, jotta teillä on mahdollisimman hyvä konserttielämys. Eli jos olette paikkakunnalta, osaatte varmasti, mutta tämä koskee nyt eri toten kaikkia teiltä, ketkä tuutte ulkopaikkakunnalta. Eli nopeasti katsottuna, niin linja-autoasema on hyvä kiintopiste siitä, että mistä te pääsette nopeasti kaikkiin paikkoihin, mitä te käytännössä tässä tarvitte. Jos tarvitte hiukopalaa ennen kuin tulette ja ette ole tajunneet aamupalaa syödä, kuten minä varmaan, niin tuossa vieressä on maailman paras grilli. Se on Karhulan grilli. Siitä saa parhaat grillisapuskat. Voidaan siitä edestä mennä vielä tuossa ennen kuin päästään siihen. Ja sitten jos on vähän semmoinen modernimpaa, niin sitten tuosta löytyy joku uusi tuohon vanha tepoilin kohdalle tullut uusi pizzeria, mutta älkää nyt sitä käyttäkö. Että Karhulla on niinkin moderni mesta, että täällä ei välttämättä parkkipaikkaa löydä helposti. Mutta katsotaan, jos saataisiin teille autot mahtumaan. Eli kuten lauantaina, niin nyt on lauantai, niin myös sitten Little Piece of Heavenin aikaan on lauantai. Eli tässä torilla on muutamia parkkipaikkoja, osa niistä on ajallisia, mutta osaatte varmasti itse aikuiset ihmiset katsoa, että saako siihen pysäköön tälle lauantaisi. Kuten lauantaina, nyt on lauantai, Little Piece of Heavenin aikaan on lauantai. Ja lauantaisin on muuten toripäivä, joten kannattaa hakea myös tämä kuuluisa posso tuosta, jos tulette jo vähän aikaisemmin. Nyt äsken oli possokojut olivat jo kiinni, mutta voi olla, että tässä on 11 aikaa saattaa vielä jämäposson saada, mutta parhaimmillaan ne ovat aamukuudelta, juuri kun on päässyt baarista. No niin, eli tässä on Helilän keskusapteekki, ja tuossa, vielä tuossa vasemmalla on nyt tuo kiitopisteemme, eli tämä linja-autoasema, niin siitä tästä, ja muuten linja-autoaseman takana on meidän vanha lukiomme, kuvaapas Tuomas sinne päin, eli tuolla tuommoinen melkein jo täysin homeessa oleva rakennus. Kyllä siellä vielä oppilaita saadaan laitettua sisään vuositasolla harva se ilta. Itse asiassa fun fact, 2019 tutkimuksessa oli koko Kymenlaakson paras lukio. Aha, näin. Mutta sitten kun lähestymme Karhulan Lidliä, jossa löytyy Alko muuten myös, voitte ottaa sinne povitaskuun sitten vähän lämmikettä, jos ei tuolla konsertti lämmitä tarpeeksi, niin tadaa! Tässä on ilmaista parkkipaikkaa teille kaikille. Nyt näette, että toripäivä kun on ohi, niin ei täällä hirveästi autoja ole. Se tarkoittaa sitä, että pistäkää auto parkkiin, ei tarvitse piekkoa ja mitään. Katsokaa vaan, ettei ole muuta kielletty siihen laittaa, mutta kaikki nuo, mitä tuossa edessä nyt näkyy, niin vapaita parkkipaikkoja. Hyvä. Sitten kun olette laittaneet parkkipaikkaan auton, tai ajaneet sen siihen, itse en ehkä jaksaisi laittaa, niin menemme Mäkelän autokoulun, tämä ei ole mainosta. No niin, sitten olemme siirtyneet Karhulan torille. Täällä on saatu monta possoa ja lihapiirakkaa syödä. Kahvi oli silloin pahaa, kun niitä possoja syötiin, niin niitä, ei kun itse, tää ei mene sitten muuta purkkiota suosta. Nyt lähti ihan laukalle. No niin, nyt olemme Karhulan torilla. Lifulla on asiaa. Sitten laita karpo tohon noin. No niin, tää menee vielä purkki. Hyvä. Näin, joulun jälkeen niin Karhulasta ei ole vieläkään saatu tuota saakelin kuusta menemään, mutta eiköhän me saada se poltettua sitten konsertin jälkeen, jos ei vielä siihen mennessä ole siirrytty. Mutta ihan kiva, kun täälläkin jotain valoa on, mutta huomaa, että Karhulassa ei sähkö riitä ihan jokaiseen tuohon lamppuun laittamaan valoa.
Mutta joo, elikkä tästä nyt kun nopeasti suunnistetaan, niin tuolla hautaustoimiston takana, niin siellä on tuo linja-autoasema. Ja sitten tuoltahan me käveltiin äsken, tuolla on se apteekki, niin se parkkipaikka on tuolla sitten tuo toisen apteekin takana. Kertoo ehkä Karhulasta jotain, että täällä pitää joka apteekkeja olla. Nimittäin tästä kun katsotaan, niin tuossa on apteekki ja tuossa on vielä kolmas apteekki. Ja neljäs taisi olla vielä tuolla päin jossa. Mutta joo, kertoo ikäjakaamasta ja niin edespäin. Mutta hei, täällä on paljon tullut vietetty aikaa. Possot on maistuneet ja lihapiirakatkin. Eli otatte tästä tämän, missä löytyy Miia Kainulainen, kosmetologinen hoitola. Niin siitä päästään tänne lähelle. Elikkä lähin, missä tuossa kuvattiin, niin tämmönen onkalo, mistä löytyy Sotek ja Mielenterveyspäivystyskeskus. Ja totta kai Pumithai-hieronta. Sieltä voitte sitten käydä ottamassa niin sanotusti jälkilöydyt. Ja nyt jos Tuomas uskaltaa kävellä tuohon autotielle, niin huomataan, että Töttörö olemme Kyminsuun kulttuuritalon edessä. Eli täällä tulemme tuossa helmikuussa about terallaan noin kuukauden päästä teidän kanssanne tekemään upean tapahtuman nimeltä A Little Piece of Heaven, pieni pala taivasta. Eli 15.2.2020 kello 14 aloitamme soittamaan. Tulkaa oikeasti ajoissa paikalla. Avaamme kello 13 nuo ovet. Niin se, että saadaan se vähän yli 200 ihmistä, 250 ihmistä paikalle istumaan siihen tunnin sisään, niin tulkaa mahdollisimman ajoissa. Niin ettei jää paitsi heti alkuseremonioista ja muista vastaavista. Mutta Kyminsuussa on paljon historiaa, kuten huomaatte, niin ehkä ajan patinaa näkyy tässä jo itse kyltissäkin, eikä varmaan valotkaan enää toimi. Mutta voin luvata, että sisällö näyttää paljon modernimmalta ja edelleen on yksi Suomen parhaimpia näyttämöitä. Ja se on yksi syy, miksi tämän myös valitsin. Totta kai se, että tämä on tuossa lähellä, niin kertoo paljon siitä, että ehkä tuo budjetti ei ihan olisi riittänyt minnekään Helsingin Olympiastadionin valtaukseen tai edes Hartwall Areenaan tai Nordeskördin jääkiekkomuseoon. Mutta katsotaan, päästäisinkö me sisään vielä tässä kohtaa. Ai, voi harmi, emme pääse sisään. Ei muuta kuin oikein hyvää alkanutta vuosikymmentä Lifun ja Tuomaksen. Sano Tuomas, moi. Moi. Tuomaksen puolesta ja Lifun ja koko A Little Piece of Heaven -työryhmän puolesta. Oikein hyvää alkanutta vuosikymmentä ja nähdään helmikuussa. Saatana, laita sitä.